No niin, nyt on ensimmäiset kalat saatu kolkkuttu Jabriltakin ja siinä on yksi harjuksista. Ja tuli ensimmäinen mitallinen taimen. 35 senttiä alamitta. Just siitä. Tallinen ja Elämä hymyilee. Hyvät iltapalat saadaan. Sopivan kokoinen ruokakala. Tosi nätti on kyllä, hyvin pystää vastaan nämä liukkaita on kuin mitkäkin. Saako zoomikuvaa siitä? Siinä ne on. Useampi harjus ehti jo tulla tosi lyhyellä aikaa. Oli semmosia reilu 40 senttisiä, tosi pirteitä, hyppiivät paljon ja muuta. Että lupaavat on ennusmerkit ainakin. Täytyy katsella, että mihinkä asemiin alkaa sitten isommat lukemat asettumaan.